Mikäli sinulla on ongelmia luistinten kanssa tai ylipäätänsä jalkojen kanssa, niin tuu käymään. Me pystytään täällä hyvin sua auttamaan. Tämä on nyt esimerkiksi kantasuoja, että jos on kantapään kanssa ongelmia, niin kenkään laitettava suoja. Mutta meillä on täällä tosi paljon myymälässä erilaisia apuvälineitä, suojia, jos ongelmia esiintyy. Että kannattaa aina poiketa käymään. Yleensä löydetään ratkaisut ongelmiin.